sitä selvitty seuraava päivä kuin kotona. Ja niin. Tämähän on se piippolarallin jälkeen tämä tällä saanut hävetä, kun on hajonnut. Ja sen verran aloittelin tässä, että otin tämän bensapumpun nyt esille. Eli mä nyt vaihan tuon pumpun. Sen mä nyt huomasin heti, että täällä ei ole sitä sihtiä. Mun mielestä siinä pitäisi nyt olla sihti. Semmonen raakasuodatin tuossa, niin sitähän ei sitten tiedä. Mä en tiedä. Eihän sinne tarvi häävi roska mennä tuonne pumppuun, kun se on sitten siltä osin selvä, mutta yritin kuikkia tuonne tankin pohjalle, että onko se siellä, mutta en mä kyllä nyt yhtäkkiä löytänyt. Mä en ole nyt ihan varma, mutta kyllä siinä sihti pitäisi olla. Mutta katsotaan, löydänkö sitten löydänkö siihen jotain sihtiä. Mutta sillä nyt pääsee kokeilemaan, vaihdetaan pumppu ensin, niin näkee sitten, että hörähtääkö se sillä käynti. Joo, bensapumpun vaihto, niin se on ok. Kokeillaan nyt vielä. No, miten se nyt ratti jäi jumiin? On. Joo. Öljynpain, eikä syttyse, se oli justiin käynnissä. Noin kauan oli öljynpain. Nyt pitäisi lähteä. Joo, vähän ennen kuin kuvasin, niin laitoin käyntiin se. Bensiinipumppu. Nyt täytyy vähän miettiä, että elikkä sinne meni vaan taas tarvikepumppu, että pitääkö sinne jotakin Bossin pumppua tai jotakin oikeasti vähän parempaa pumppua laittaa. Että ei se nyt ole kivaa noinkaan, kun mitenköhän se nyt vaihdettiin? No, on se nyt ehkä 1,5 vuotta ollut siellä, mutta jos nyt Bossin pumppu menisi vaikka 2 vuotta, niin sekin olisi jo parempi asia. Se on nyt tänne elikkä siellähän se vaan on, mutta tämä tankin luukkujen välisen letkun, tämä mä nyt vaihan, mulla onkin jo tässä on se on niinku paluupuolta tuo, niin sen mä nyt vaihan, se jää pikkusen tuosta niinku 2 senttiä vaille, niin ettei se tuosta lipsaa. Mä en ole laittanut edes kunnolla kiinni sitä. Sen voisi vaihtaa tuohon uuden, niin se menee tuonne tarpeeksi pitkälle, niin ei sitten valu. Jos se lipsahtaa irti, niin se ei valu tuonne maahan. Ja silloinhan menee aika hirveästi bensaa, jos palupuoli menee maahan. Mutta se olisi varmaan iskusa. Pitää ruvata renkaat irti ja käydä A-renkailla sitten vaihtamassa. Maria nimittäin tuossa ilmoittautuu keururalliin, niin sitä tässä nyt tähätään seuraavaksi. Mutta Piippolassa sai jo renkaat menemään siinä ensimmäisellä EK:lla, niin joutuu vähän rengastöihin tekemään, mutta eipä sekö vie vähän vanteita ja noita tuonne rengasliikkeeseen, niin silläpä ne pyöräyttää niitä alle sitten. Semmonen. Joo, renkaita. Piippolasta jäi Maria-autosta 2 rengasta, eli eturenkaat jäi.
Niitä on vähän tämän näköisiä. Täällä on lisää. Meillä tuossa on nyt muutama sarja, mutta semmosia niin semmosia tosiaan tämän näköisiä. Tuolla mulla on vähän lisää, mutta siinä on nyt niinkö pitääkö mä vähän vaihtelemaan sanota. Mutta renkaat näyttää loppuun, jos ei nyt niin aivan hirveästi lunta tulisi, niin saisi tulla, niin nyt näkyy, että tuleekin. Niin. Ja eiköhän kontio lähellä lunta ole. Mutta jotakin rengasta pitää siltikin olla. Jospa jostakin taas löytäisi. Joo, A-renkaalla. Toi noita renkaita, niin saavat vähän niitä. A-rengas vaihtaa muuten nimiä. Se tulee Rengassentteri. Puhunko mä ihan höpöä? Rengassentteri se taisi olla. Mutta ei ole vielä vaihtunut, mutta saa kun noita oikein noita kylttejä kävellä vesisotteella vaihdettua. Ehtiihän nuo, mutta joo, renkaat jäi sinne, mä käyn kohta ne hakemassa. Aiko heti laittaa valmiiksi. En mä tiedä, ne varmaan tietää, kun luntti tulee, niin renkaat pitää olla saman tien ottaa työ alle. Onko mä ne opettanut, vai onko ne niin reiluja? Mä kaaran tänne auton laseille ja mä kävin eilen tämän auton pesemässä ja asuntoauton siis. Ja mä en tiedä, että mitä mulle tapahtui siinä pesuussa. Lähdin vähän matkaa ajamaan ja mä näytän nyt. Niin. En tiedä mitä tapahtui, mutta mä sain auton tämän näköiseksi. Se oli kyllä tosi puhas. Mä lähdin ajaamaan. Niin. Hetken päästä oli tämä. Täällä on niin aivan ihmeellisiä laikkuja. Niin. Mä tulin tänne autolaseelle, niin jos ne vähän mua auttaa. Mä ympärin sen tämmöisiä laikkuja. Jos ne vähän auttaa mua. Ja tämä kylki on aika hyvä. Niin. Käypänpä kysyä, onko niillä apuja. No joo, pääsin sisälle, niin. Kyllä mä se suolaksi, mutta niin se rupeaa, kun vähän oikeat aineet, niin sitten rupeaa valumaan. Oo, näillä mestareilla on pesuaineet. Ja pikiäkin vielä. No joo, eikö se ole paljon puhtaampi nyt? Niin ne vaan lähti tuosta. Vähän sitkiässä ne oli, että semmoista suola möyhkää tai mitä ne olikaan. Niin, ja lähti kuitenkin. Pallille tultu ja niin. Olisiko se nyt 24. päivä ja tiistai. Valakoneauto on ollut railerilla koko Piippola-rallin jälkeen. Ja edellisellä videolla näkyykin, kun se siihen ajettiin ja siinä se on edelleen. Mutta jos nyt saisi aikaiseksi otettua täältä Marjan auton pois. Ja Niin. Mä kävin kyllä täällä Marja-autoa värkkäämmössä aikaisemmin. Ja siinä oli se bensapumppuongelma. Mä silloin jo
kuvasin, jos se nyt on tällä kameralla, kun mä tällä olin jo aikaisemmin ja mulla oli yksi toinen kamera ja mulla ei ollut siinä muistikorttia, niin eihän mä oon sitten kuvannut sen enempää. Laitoin silloin sen uuden bensapumpun ja sehän hörähti heti käyntiin, mutta aloin sitten miettiä sitä tarvikepumppua. Mä en muista sanoinko mä silloin videolle, mutta mä nyt vaihoin sitten Possilaisen bensapumpuun siihen kuitenkin sitten. Possilainen. No, onko se nykyään varmempi, mutta on se nyt Possilainen. Kun se, että merkitön, tai oliko se itse asiassa merkitön. Täällä on rikkinäinen pumppu. Se oli täysin jumi. VDO. VDO-pumppu. No, VDK on tuttu merkki, mutta tämä on nyt ollut tämä bensapumppu jutska vähän semmonen, että ei ihan tarkkaan nyt kyllä muista. Oliko tähän Maria-autoon vaihdettu kerran vai kahdesti ja sainko mä silloin, kun tehtiin koneremonttia, sainko mä sen sitten rikottua silloin, kun oli ne polttoainelinjat väärinpäin ja sehän teki vähän painetta suoraan bensanpaineen säätimelle päin ja sillä oli kovaa painetta. Se saattoi ottaa jo silloin vähän ihteensä. Ja oliko tuo nyt uusi pumppu, tuo VDO silloin, mutta anyway, ei se. Nyt siellä on kuitenkin joka tapauksessa uusi pumppu ja Possilainen. Ja se tarvikepumppu on kuitenkin varalla. Ralleissa kun ollaan, niin mulla on sitten ainakin yksi varapumppu, että tulla hakemaan. Keuruu lähestyy nyt. Muutaman päivän päästä lähdetään, perjantaina lähdetään sinne Keuruulle. Maria on ilmoittautunut eteläiseen ja pohjoiseen sarjaan. Ei ehkä aja eteläistä muuta kuin tämän Keuruun. Katsotaan nyt, mitä kesää tuo tullessa. Mutta. Ja Marialle tulee nyt sitten, voi sanoa, että maksaja tulee kyytiin, niin Siekkisen Vesa tulee kyytiin. Ja niin. Tai en mä tiedä, oliko maksajana. Kyllä se taisi olla maksajana. Ja Vesahan on se, mehän ollaan nyt höpisty rallikateringistä tuossa Artiklapland-rallissa ja siellä oltiin, niin siellä on nyt vähän innostuskasvo. Vesa haluaisi kans kyytiä. On ajanutkin joskus. En ihan tarkkaan muista hänen historiaa, mutta on ajanutkin. Mutta sen haluaa mennä Marian kyytiin, niin ne lähtevät ajamaan tuon Keuruun ralli sitten. Olikohan Keuruun rallilla, oliko sillä joku nimi? Mä en muista, mutta Keurulla joka tapauksessa. Niin, Vesa ja Maria lähtee sille. Nyt on vaan semmonen, että oletettavasti tällä Possin pumpulla tätä ei ole vielä kokeiltu edes käyntiin, mutta oletettavasti sen pitäisi lähteä. Renkaa paikalleen ja se on kilivisä tämä auto, niin tuossa nyt voisi käydä tuossa syrjätiellä ajamassa. Meinasin kyllä, että laitanko ihan siviilirenkaat, niin voisi käydä vähän pitemmälläkin lenkillä, mutta pitäisi käydä sen verran testaamassa, mutta kyllä kai se nyt pitäisi sitten lähteä. Vaan kyllä muuten ehkä sen tarkist, ehkä. Se on aina ehkä näiden kanssa, kun ei tiedä mikä sitten hajuaa tulevaisuudessa, mutta aina yrittää kuitenkin katsoa, että ne olisi niin kuin suurin piirtein tip-top nämä vehkeet, mutta kun eihän näistä pirusta tiedä. Niin. No, koe ajolle kuitenkin, niin ja saisi sitten tuon valakosen. Toivottavasti valakonenkin lähtee tuolta käyntiin, tuolta kärryyn. Jäin miettimään, että justin turvavyö homma, että mitenkä se on nyt aina vähän tympiä, kun
tässä vänkärinkin käydä kokeilemaan, sanoin jo vyöt, mutta kylläpä ne nyt siellä sitten selviää, mutta se on äkkiä se 1-20 minuuttia, vaikka miten tekee noiden vöiden kanssa. Ja sitten jos menee vielä pahimmalla mallilla siihen, että noita alavöitä joutuu jatkaan, niin silloin joutuu jo melkein penkkiä vähän ravoittaa, mutta sekin on aina sitten oma, että mietin, että miten se nyt olisi paras. Tarrojakin vielä vähän vaihtuu siinä Kontiolahteen, kun lähdetään, niin Jokihinaus tulee yhteistyökumppaniksi vielä lisänä siinä. Ja siinä oli vähän muutakin yliveskaa autopurkaa. Mahan nyt on ollut siinä, mutta ne on vähän niin kuin samaa. No, niistäpä sitten myöhemmin. Rengaspolitiikka on vähän semmoinen, että meillä itse asiassa nyt vähän keuruu näyttää, että miten siellä riittää renkaat. Ja jos ne paljon kuluu, niin sitten alkaa olla jo vähän tiukkaa tuo rengasjuttu tuonne Kontiolahteen ja Suomussalamelle. Mutta eiköhän niitä noin renkaata aina jostakin ilmesty. Jos joillakin on, niin jos nyt neljäkään joku haluaisi. Meillä nyt kelepaa ihan vaikka treenikuntoisetkin renkaa, kun pääasiassa että olisi vaikka halapoja tai jos suoraan sanoo, niin vaikka ilmaisiakin. No, ne on vähän nuo kelit näyttää. Suomussalamella ja Kontiolahdella oletettavasti on lunta, niin silloinhan sitä nyt säästyy renkaakin, mutta tämä on nyt vähän tämä keuru. Jos siellä nyt vaikka esimerkiksi menee 6 rengasta marjalla, niin sitten meillä alkaa kyllä vähän käymään renkaat vähiin. No, ei auta harmitella niitä etukäteen, mutta joutuu aina vähän suunnittelemaan etukäteen näitä. Eipä mitään, mäpä rupian laittaa joku renkaat paikalle ja ainakin yrittää käynti. Kokeillaanpa mielenkiinnosta. Lähtisikö tämä niinku noin vaan kääntiin tästä. Oletettavasti on vapaa. Tämä on nyt. No, ei mitään. Täysin normaalista. No, se pääsee vähän höristä siinä. Laittaa rampit ja ajaa se sitten tuonne talliin, mutta hienosti uusi moottori toi. No, kokeillaanpa sitten tämä Maria-auto. Jaa, en mä mahu sisään. Siellä on varmaan linjat nyt tyhjänä. Käytetäänpä pari kertaa virtoja päällä. 12,2 volttia. Pitäisi varmaan lähteä. Sehän lähti. Joo, pikkusen tarttautti tietenkin, kun ne linjat oli tyhjinä. Mutta muistatteko, oli silloin Suomussalami, joo. Meillä vähän meni se katalysaattori tukkoon ja vähän possahti vesiletkua ja oli vähän kansiongelmaa sen jälkeen ja kaikkia. Toki moottoriremonttikin on tehty sen jälkeen, niin täällä on nyt, silloin oli 410 000 pyörähti, niin nyt on 6704 kilometriä tullut sen jälkeen, että minustahan se on kisaa kautta siviiliautolle, joka ei ole nyt ollut edes siviiliajossa, niin sehän on ihan hyvin, että tämä on tällainen jotakin tehty tälläkin autolla. Ajetaanpas kartanolle.
Joo, mä kävin testaamassa sen perinteisen 4,9 kilometriä, eli tuossa tuo liittymien väliin. Niin. Sehän toimii aivan hienosti, normaalisti. Ja en tiedä, vetiikö vähän paremmin, ja nyt se ei tyhjäkäynnilläkään röplöttänyt, kun se saattoi jäädä pikkusen niin jossakin vaiheessa käymään vähän vajailla pytyillä. Eli ennen sitä piippolakin tässä kuunneltiin, mutta sitten se aina tasoittui ja muuta. Niin. Eli kyllähän siellä vikka oli siellä, mutta että sehän ei varmaan tuottanut kunnon bensan painettakaan. Mutta nyt tuntuu, että se oli ehkä pikkusen terävempikin. Tai semmoinen herkempi. Että kyllähän se vaikuttaa, jos siellä ei täydet bensan paineet ollut, niin eihän se ihan sumukaan ollut suuttimensa kunnollinen. Katsotaan nyt, mutta toistaiseksi ainakin toimi, niin sehän on nyt pääasia. Muuten noista renkaista, niin soitin sinne Black Rocketille, eli keskipinta ja Turenkikohan oli paikkakunta. Ja kysyin näistä piikkirenkaista, että ottaako se näitä vaihossa, tai siis niin kuin, saako sinne laittaa, että ne pinnoittaa sitten uusiksi. Ja sanoi, että joo, 15 euroa saa kappaleelta. Tämä vähän niin kuin tiedoksi muillekin, kun näistä ei tiedä, että mitä näille tekisi näille vanhoille piikkirenkaille. Niin. Heille kelepaa nämä vanhan säännön nämä kapiat renkaat, mutta ei sitten esimerkiksi nämä 15-65-15, eli mikä se on, onko se jopa 205. Niin. Nämä ei mahu niiden koneeseen, mutta nämä kelepaa sinne, että jos joku haluaa päästä eroon, kun niitä nyt vähän näyttää, että niitä kertyy. Ja mielellään vaikka nyt saisi edes 15 euroa, niin sekin olisi vähän niin kuin kotia päin. Niin. Semmonen juttu. Mutta nämä ei. Eli niillähän voisi sanoa, että niillä on vähän kehittämisen paikka siellä, että kun näitä UE-säännön renkaita. Tämä nyt on miseellinen, mutta Pirelli sama tyylinen. Niin niillä olisi vähän kehittämisen paikka koneessa, että ne saisi tämän leviämänkin menee sinne. Että niillä nyt kelepaa. Mä en nyt sen tarkemmin sitä soitin ja kysyin, mutta en nyt sen tarkemmin sitten tiedä, mutta nämä kapiat tosiaan kelepaa, mutta ei leviä. Sinne niin ne saisi laittaa Black Rocketin kuviota siihen päälle. Olisi ihan kiva. Sorarenkaista en hoksannut nyt kysyä, mutta silloin joskus 3 vuotta sitten soitin, niin kesärallirenkailla niillä ei ollut tarvetta. Semmonen. Kerran puhuin, että mä aina vähän pelastan näitä renkaita ja nyt sitä keuruuta ajatellen, niin näyttää, että nuo kelit menee vähän johonkin suuntaan taas, niin mä teen Marjalle näistä huonoista kapioista miseliineistä, niin mä teen yhden sarjan semmosia vararenkaita ja nämä on oikeasti jo ajettu aika paljon, mutta mä laitan 4 parhaimpaan renkaaseen laitan piikkejä. Otan tästä vanhasta renkaasta piikin irti ja laitan sitten tuohon, mikä tulisi sitten niin kuin vararenkaaksi. Ja idea on se, että jos tuosta nyt näkyy sitten, niin lähtee yksi nasta, niin lähtee vierestä ja siitä lähialueelta lähtee sitten piikit aina irti. Niin sillä nyt vähän saa jatkettua ja tämähän on tyhmää hommaa, mutta tilanne on tämä, että kun hyviä parhaita kai raskis oikein laittaa tuonne sorakisoihin, niin silloin se on sama yrittää pelastaa näitä vanhoja. Ja mä oon vaan tällä lailla tehnyt, että jos nyt kuvitellaan, että tuosta otetaan, niin tämmöisellä piikillä vaan ja tuonne vaan
syvälle. Ja tuota niin, niin tämä on vähän tämmöistä nypläystä. Niin piikillä saa, laitetaanpas tuohon. Piikillä nyt saa tuota niin, niin aika nätisti irti miseliin. Pirelli se on vähän vaikeampi vielä, että siinä on kämmenensä vesirakko sen jälkeen, kun niitä 46 kappaletta piikkiä laittaa johonkin renkaaseen. No siinä nyt olisi yksi piikki. Annanpa tuo sivuuhun ja tästä nyt tulee sitten tuota niin ne pelastettaa sitten yksi. Niin kuin näkyy, niin nämä on aivan pyöriä nämä, mutta laitetaan nyt piikki siihen, niin mä laitan tuota niin, niin sinne tipaan liimaa tuonne pohjalle. Nyt meni kyllä vähän enempikin kuin tippa. Sitten mä otan ihan vaan tasapää meisseli. Painan tänne vinoittain tämä. Noin. Ja vähän lekaa siihen. Niin, niin nyt siinä on tuota, sikäli mikäli näkyy, niin tuossa nyt on piikki. Niin, niin. Mä nyt vähän jatkan ja teen näistä semmoset vararenkaat sinne keurulle. Niin. No, jotakin hirveän huonokuntoista ei kyllä missään nimessä kannata ruveta pelastaa, mutta jos tästäkin nyt laskee 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 piikkiä, niin tämähän nyt on aika hyvä kuntoinen piikkien osalta tämä rengas, niin sinne on sama se 7 piikkiä laittaa. Mutta tuossakin näkee, että jompikumpi on lähtenyt ensin, niin heti on viereinenkin lähtenyt. No, nyt jos sillä ajaa, tuolla on vielä mennyt yksi poikki, niin jos sillä nyt ajaa enempi, niin sitten se alkaa tulee semmonen laikku tähän. Semmonen. En tiedä näkyykö, tuliko se kamera mihin asentoon, mutta mäpäs laitan 7 nasta. Meille tuli tähän tuota, tähän valkoiseen pemaariin, niin tämä alkuperäinen suodatin koteilla. Otetaan tuo kartiosuodatin pois ja laitetaan tuo. Se on ilmeisesti todettu ihan hyväksi. Hyväksi tuo lähinnä sen takia, että kun toivottavasti ei vilise tuo valo. Täältä tulee ilma, niin se menee täältä putkia pitkin ja noin. No, onhan tässä nyt vastaavasti sitten täällä näitä tulee tuonne ja näin ja menee vähän mutkalle se ilma. Ja sitten tuolla on vielä imuäänen vaimentajakin tuolla. Kumpi sitten parempi? Tämmönenhan kartiosuodatinhan on ihan hyvää, mutta sillä pitäisi olla aina se lämpösuoja sitten, että se ottaa sitä raitista ilmaa, mutta ostettiin nyt tuommoinen, niin laitetaan sitten paikalle. Nythän siihen pitäisi vielä sitten, täällä on nyt vanha paperisuodatin edelliseltä omistajalta, ihan puhtaan näköinen ja muuta. Varmaan nyt laitetaan se siihen, mutta semmoinen, miksi sitä sanotaan, tuommoinen pestävä suodatin, niin semmonen sitten hankitaan siihen. Näkyy niilläkin osaa olla aika hyvä hinta, että lähemmäs 100 senttiä oli tai oliko 79 jotakin. Niin, niin hinta sillekin keksitty kyllä ihan kohtuullinen, mutta paperisuodat ihan hyvää kyllä kessää vasten siinä mielessä, että eipä sinne nyt varmaan hirveästi pölyä sitten mene. Mutta lähinnä nyt vaan kuitenkin tämä saa, tässä on nimittäin ksenoonit tuolla, niin rupesin kokeilemaan, että mahtuuko sinne ksenoonin boksiin ja muuta sitten. Tämmönen voisi olla jollekin myynnissä, jos nyt haluaa.
ihan antaa olla piltemäkamaa tuohon. Mutta semmonen värkkäys siinä nyt. Kävin tuossa katsastuskonttorilla, kun yhtäkkiä nousi tuossa lounastunnilla, niin ajatus päähän, että onkohan raileria katsastettu, mutta sen mä muistan, että se oli aina vuoden päästä. Mutta tässä siis ei vuoden päästä kuin niinku vuoden vaihteessa. Mutta olihan siinä leimaa vielä ensi tammikuuhun asti. Niin, eipä tarvinnut sitten tuossa konttorilla käydäkään. Mutta parempi näin. Se on vähän kuin se on kahden vuoden välein tuossa katsastus, niin. Ei ikään tahon muista, että oliko se viime vuotta tuossa vuonna jo katsastettu.